Joo, terve. Tuota, onko sulla jotain nyt kysyttävää vielä tästä tuotteesta tosiaan, että onko auto nyt niin kuin varmasti miellyttävä ja... No onhan se nyt, kyllähän se varmaankin on, mutta kun mä en pääse sinne sisälle. Ai jaha, onko nyt jotain, mitä et pääse sisään? Niin että onko se sitten tässä näin se vika vai missä, mutta... Katoppas vaan, jaa, näytäpä sitä avainta tuota, onko tässä, näissähän on periaatteessa patterit varmaan niin sisällä, että tuota niin... Nythän täytyy tähän tilanteeseen periaatteessa suhtautua hyvinkin vakavasti, että meidän puoletahan lähdetään nyt siihen, että tämähän katsotaan. Päällykäinen! Onko näissä tämä on 2 vuotta vanha Pemari, niin onko näissä patteri näissä avaimien itsessään? Vai? On. Näissä ei ole patteria, että tämä on justiin paha sillä tavalla oikoa. Pystyykö meillä korjaamaan tuon keskuslukon, jos se on muusina? No eiköhän sen pysty. Sitä ei pysty meillä korjaamaan. Että tässä on juuri tämä pointti nyt, että meidänhän täytyy nyt lähteä alustavasti siitä, että äläpä Harri hermostu. Niin onko siinä semmoinen joku tietokone tai joku? Siis onko siinä päällykäinen joku tietokone siinä, millä se ratkoo sen lukituksen? Niin. On siinä semmoinen ohjausyksikkö. Siellä ei ole minkäänlaista ohjausyksikköä edes. Jaa. Joo, että se on täysin mekaaninen että se toimii vähän niin kuin tuurella käyvästi, mutta lähdetään nyt siitä, että päällykäinen, mitä sille voisi tehdä nyt, kun ei pääse avaimella sisään, niin... Kyllä mä lähtisin keisarileikkaus, katto pois. No joo, hän käyttää nyt tämmöistä autotermistyä tässä, että keisarileikkaus. Meillähän se tarkoittaa sitä, että katosta otetaan semmoinen miehen mentävä aukko. Nyt tämä on tämmöinen väliaikainen ratkaisu kyllä, että... Ei kai. Kyllä, ja lähdetään siitä, että niin sehän hoidetaan kyllä sitten viimeistään tuossa tammikuussa. Mitä? Mutta eihän se nytkään mitenkään. No se... kesä-heinäkuussa sitten, että jos ei. Siis että siitä otetaan katto pois. No joo, mutta se on vaan väliaikainen ratkaisu. Päällykäinen, ota toi Harri matkaan näin. Iloisia kilometrejä vaan meidän puolesta toivotaan tässä vaiheessa. Ja palataan kyllä asiaan ilman muuta. Mutta tämä oli siis väliaikaista. No tämä on väliaikaista, niin kuin kaikki on vaan, niin kuin laulussa sanotaan, että väliaikaista kaikki on vaan. Meitte sinne ja hoidatte homma. Päällykäinen! Pistä se CPR-402 pesuun. Joo, selvä. Se on alustavasti nyt niin likainen tuote, että se on saatava pesu.